näin paljaan silmin suunnilleen 11.40–42 välillä osittaisen auringonpimennyksen. Ei ole vielä kokonaan mennyt pimentoon, joten tässä on vielä aikaa. On ollut kuitenkin niin pilven takana, että on ihan jäänyt kytätä kauan, että ihan satunnaisesti vahingossa tulee esiin. Tänään on kansainvälinen onnellisuuden päivä ja siihen sopivasti onnistuin kuvaamaan ensimmäistä kertaa elämässäni auringonpimennystä 3D-kameralla. Eri kameralla kuin tämä, missä on tuo 3D-älypuhelin, tässäkin on 3D-kamera, mutta minusta erillinen 3D-videokamera. Sillä sain ihan videokuvaa sitä tapahtumasta ja sitten onnistuin toisella stereokamerasysteemillä ottamaan 3D-stiilivalokuviakin. Eli joka tavalla ensimmäisen kerran elämässäni onnistuin kuvaamaan siten kuin halusinkin. Ihan ainakin nipinapin riittävästi. Ja auringonpimennys oli täällä Saanovarsa. Näkyy ihan pilvien takaa ihan random hetkinä. Ja on ollut seuraavan kokemusta, että osasin odottaa sitä hetkeä, kun pilvien kerros suodattaa justiin sopivasti, vaan että pystyn näkemään jopa paljain silminkin. Ei tarvittanut siinä toisessa kamerassa olla edes mitään suodattimia. Mutta videokamerassa piti olla suodatin siinä. Se vähän huonompi laatuinen se videokamera, mutta ihan hyvää todistetta siitä tilanteesta sain kuitenkin. Kuvasin sitä auringonpimennyksestä stiilistereokuvia näillä 10 megapikselin kameroilla. Ja editoin sitten niitä tällä stereofotomakerilla. Vasen ja oikea. Noin. Sitten vaan tässä on mahdollisuus erikseen siirrellä näitä kuvapareja, korjalla horisontteja ja niin edespäin. Ja säätää tuota syvyyttä.